tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tämä on nyt tämä tosiaan vielä toinen puoli tässä näiden puhelinnumeroiden kaappaamisesta, joka on siis liki puolitoista miljoonaa. Numeroa on kaapattu, noin karkeasti ottaen. Niin näistä melkein kaikki on myöskin WhatsAppin käyttäjiä. Ja nyt on tullut WhatsAppissa tämmöisiä huijauksia, että äiti on kadonnut ja tuota, voitko lähettää rahaa tai että mä saan, saan tuota ostettua uuden puhelimen tai jotain muuta. Ja nämä on soitettu prepaid-puhelimesta, joten sitä on vaikea jäljittää. Mutta yksinkertainen asia on, jos teille soittaa, tulee tämmöinen viesti jostakin lapsen tai jonkun nimissä, niin soitatte sillä lapsille, jos väittää, että se puhelin on kadonnut. Jos se vastaa se lapsi, niin eihän se ole kadonnut. Eli se on erittäin epätodennäköistä, että teidän lapsenne lähettää, että äiti puhelin on kadonnut ja lähetäkö rahaa. Ja kyllä siinä jotain yksilöllisempää on. Ja tämä olisikin hyvin tärkeää, että tästä lähtien, kun teillä on perheenjäseneitä, niin sopikaa koodit. Niin, että jos lähettää viestiä, niin sillä koodi on, jonka tunnistat että se on oikeasti se teidän lapsenne, ettei hänen nimissään jotakin muuta, joku muu lähetä jotakin. Eikö yksinkertaista? Se voi jonkun sopivan koodin, mikä se sitten onkaan. Ja kun sen siihen liittää, se voi olla ihan lyhytkin koodi, niin se auttaa siinä tunnist tunnistamisessa. Ja kannattaa todella olla tarkkana ja rahaa ei kannata lähettää. E kyllä täytyy saada, kyllä, kyllä ne lapsetkin, jos ne jotakin kadottaa, noin poispäin, niin kyllä ne nyt jostakin saa puhelimen lainaksi ja muualla, että ne voi teille soittaa itse. Mutta on tietysti ovella, kun se tulee sitä prepaid, niin sehän on niinku tavallaan tuntematon se numero. Ja lapsi voi tosiaan sitten prepaid-puhelimen tuota, tuota niin, kortin ottaakin tietysti maksaa ja ottaa tilapäisen puhelun. Mutta... Kannattaa siis varmistaa nämä asiat. Ja kyllä, jos sillä on prepaid, niin sillä lapsella todennäköisesti joku sähköposti tai joku muu, josta saa kanssa sitten varmistettua. Eli ei kannata rahaa missään tapauksessa lähettää, ellei ole ihan varma, että se menee oikeeseen osoitteeseen ja oikeeseen tarpeeseen. Rikollisia ei kannata rikastuttaa näillä. Kiitos teille ja pohtikaa näitä asioita eri vaihtoehtoja. Miettikää ihan tarkkaan ne koodit ja kommunikointi, niin silloin te vältätte näitä huijauksille altistumisen. Jos haluat olla minun kanssa pohtimassa näitä asioita, älä epäröi, tilaa kanava, ei maksa mitään. Ja jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen, sen ainut tärkeä asia on, että tämä kanavan Tämä video leviää ja mahdollisimman moni <köh> nyt tekee näitä toimenpiteitä. Tekee tämmöisiä koodeja, millä nämä lähiomaiset voidaan erotella, ettei huijarit pääse esiintymään heille. Ja ollaan joka tavalla tarkkana. Kiitos oikein paljon ja jatketaan. Hei hei!